kuulittekin jo, moikka! Kiva nähdä teitä. Mun nimeni on Milka ja täällä mulla on... Helmi. Jes, me ollaan Helmin kanssa tänään täällä studiossa. Mut kiva, että sä olet mukana. Toivottavasti sulle kuuluu tosi hyvää ja toivottavasti sulla on ollut kivoja kesäpäiviä. Me vähän tässä testailtiin, että pysyykö tää ilmapallo meidän nenän päällä, mut ei se nyt kauhean hyvin pysynyt. Mutta ehkä tästä vielä tulee harjoitus tekee ehkä mestarin. Tätäkin voi kokeilla kotona, vaikka jos on ilmapalloja. Mut me ajateltiin pelata tähän alkuun ihan yhtä peliä. Ja sä voit pelata tätä mukana. Helmi lupas, että Helmi sanoo kohta jonkun värin. Se sanoo sellaisen vaikka, että valkoinen. Ja sit mun pitää keksiä ja sun pitää keksiä joku asia, mikä on sen värinen. Okei? Okay? Ollaanko me valmiita? Mm. Noniin, sä voit sanoa värin. Vihreä. Ruoho. Yes. Okei, okay, seuraava väri. Keltainen. Voikukka. Joo. Se on keltainen kanssa. Minkäs sä keksit? Aurinko, no sekin olisi ollut kyllä tosi hyvä vaihtoehto. Ja muitakin hyviä ideoita sieltä tuli. Otetaan kolmas vielä. Sininen. Sininen. Taivas. Taivas on sininen. Paitsi joskus se voi olla harmaakin, eikö niin? Niin. Mutta ainakin toivottavasti useammin sininen. Hei, mennään kurkkaan, mitä haasteessa tapahtuu. Joo. Moikka kaikille! Nyt on taas haasteen vuoro. Mun nimi on Aino ja täällä mulla on kavereina Findo ja Dexter. Tänään meillä on tämmönen Kim-peli haasteena, eli te täytyy nyt katsoa tarkasti, että mitä näitä tavaroita tuolla on. Siinä on aurinko. Tuollakin on aurinko. Okei. Okay. Oletteko valmiita? Jop. Hyvä. Nyt te laitte silmät kiinni ja mä otan täältä yhden tavaran pois ja teidän täytyy tietää, että minkä tavaran mä otin. Joo, saatte avata silmät. Mikä puuttuu? Lassi. Joo, se kuppi. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Otetaanko uudestaan? Otetaan. Joo. Hyvä. Silmät kiinni. Voitte avata silmät. Ei, mikä se on? Se oli tässä. Se ihmeputki, jossa oli tevalla tai jotain. Tussi. Se oli tussi. Joo. Hyvä. Oikein meni. Joo. Te voitte pelata kotona. Tää oli tosi kivaa. Tää moi moi! Moikka! No niin, moikka! Nyt ollaan taas tarinan äärellä ja mä oon tosiaan Joel ja meillä on täällä iso joukko kuuntelijoita ja meillä on myös Paavo! No moikka Paavo! Kiva, että säkin oot täällä taas pitkästä aikaa. No on kyllä tosi kiva! Odottanut pitkään, että pääsee mukaan. No nyt sä pääsit, sä oot kuitenkin vanha patu jo. No kyllä, tässä on ikää tullut jo aika paljon, tosi paljon itse asiassa. No, sulla oli ilmeisesti joku tarina meille tänään. No kyllä, nyt onkin jännä tarina. Meillä on tarina Sakkeuksesta ja Jeesuksesta. No, kuunnellaan, anna tulla vaan. No mä kerron. No niin, eli olipa kerran, no Jeesushan te tiedätte, että se oli, niin se oli Jerikossa. Käveli siellä pitkin katuja ja jutteli ihmisille ja kaikki halusi tulla kuuntelemaan sitä ja katsomaan, että tekeekö se ihmetekoja. Ja ihmisiä oli näin paljon, hurja paljon, vieläkin enemmän kuin tässä meitä. Ja siinä oli vain yksi ongelma, nimittäin Sakkeus, joka asui siellä Jerikossa, niin hän oli lyhyt mies. Ja Sakkeuksesta vielä sen verran, että Sakkeus oli myös rikas, mutta se ei valitettavasti auttanut siihen, että se olisi nähnyt Jeesuksen sieltä ihmisten selkien takaa. No olipas aika hassu juttu. Eihän se sitten voinut nähdä. Mitähän se sitten teki? Yrittikö se kuratella vai mitä se sitten teki? No arvaapa mitä? Sakkeus kiipesi puuhun, että se näkisi Jeesuksen. Oho, oli kyllä fiksu kaveri. No,
täytyy sanoa, että se oli aika fiksu, mutta se myös käytti sitä sen älykkyyttä väärin, että se keräsi veroja vähän liikaakin ihmisiltä. Ja se oli senkin takia vähän rikastunut turhan paljon, mutta se halusi nähdä Jeesuksen oikein kovaa ja kiipesi sinne puuhun. No, mitä sitten, Paavo, tapahtui? No, sitten Jeesus käveli sitä katua pitkin, missä se puu oli, ja Sakkeus tiiraili sieltä oksilta ja katteli, että missä se menee ja näenkö mä sitä, ja nyt se näkyy, ja Jeesus tuli puun kohdalle, ja sitten Jeesus katsoi puuhun ja sanoi Sakkeukselle suoraan, katsoi silmiä ja sanoi Sakkeukselle: Sakkeus, tule alas puusta. Ja niin se Sakkeus tuli sieltä, ja Jeesus sanoi siihen vielä, mitä se sanoi, Paavo? No, se sanoi, että tule minun kanssa syömään. Minä olen laittanut oikein maukkaan ateriaa ja tule syödään yhdessä. Tämä oli aika iso kunnianosoitus, ja Sakkeus oli tosi iloinen, että Jeesus halusi syödä Sakkeuksen kanssa. Ja niin ne meni, söi illallista oikein niin, että vatsat oli täynnä ja kaikilla oli kiva. Ja siinä sitten, kun oli pöydän ääressä, niin Sakkeus teki aikamoisen lupauksen. No, niin teki. Sakkeus sanoi, että minä aion lahjoittaa puolet omaisuudestani köyhille, ja niiltä, joilta on kerännyt liikaa veroa tahalteen, niin maksan nelinkertaisesti takaisin. No, eli siis Sakkeukselle se koki huono omatunto, että se oli vähän huijannut ja puijannut, ja sitten se teki parannuksen. Ja Jeesus sanoi siihen, että nyt tätä koko perhettä on kohdannut pelastuksen päivä, ja kaikki synnit on annettu anteeksi. Ja niin Sakkeus ja Jeesus oli ystäviä, ja Sakkeuksella oli hyvä omatunto. No, näinpä se oli. Ja se oli hyvä niin. No, niin oli. Hei, tervetuloa askartelemaan. Tänään me tehdään sellainen peli. Tässä Hasan ja Vilho on pyörittämässä meille jo valmiiksi tällaista nyöriä. Siinä on 4 sylin mittaa lankaa, joka on taitettu kaksin kerroin. Vilho pyörittää toiseen suuntaan ja Hasan pyörittää toiseen suuntaan. Joo, ja mun nimi on Helvi ja mä teen tähän peliin pistelappuja. Yes. Nyt nyöri alkaa olla valmis. Niin otan täältä Vilholta pää. Mä voin ottaa sen siitä irti. Kiitos. Ja täältä Hasanilta tää pää. Ja laitetaan nämä päät yhteen ja sitten katsotaan kuinka se kiertyy täällä paksummaksi naruksi. Tähän käy lähes minkälainen lanka vaan. Mulla on tällaista villalankaa, mistä villasukkiakin tehdään. Jees. Näiden lisäksi me tarvitaan 3 kulhoa ja 2 palloa. Ja näillä me saadaan peli aikaiseksi. Laitapa sä, Helvi, ne kulhot paikalleen. Ja pisteet niihin. Sinne tulee 1 piste, 2 pistettä ja 3 pistettä. Yes. Otapa Hasan sieltä narujen päästä kiinni. Ota toinen lanka toiseen käteen ja toinen lanka toiseen käteen. Yes. Siellä Helville toinen pallo ja Vilholle toinen. Yes. Ja tässä tarkoitus on, kun Vilho laittaa tähän kohta pallon, niin että Hasan koittaa saada tiputettua se joihinkin näistä kulhoista. Okei, testataan. Yes. 1 piste. Ja sitten Helvi laittaa pallo. Yes. Noin. Pidäpä Hasan siitä kiinni. Ota siitä pallo. Yes, nyt menee eri päin. Sen mä voin laittaa siihen pallo. Oletko valmiina? 2 pistettä. Laitaan vähän tiukemmaksi naru. Noin. Hyvä. Ja vielä otetaan Helvi koittaa. Noin. Ja sitten täältä Vilho voi laittaa pallot, mun lähtee. Noin. Me jäädään vielä harjoittelemaan tätä, niin menkää te kurkkaan, mitä Milkalla on. Noin. Oli aika jännä kerta tänään, eks ollutkin? Kiva, että sä oot ollut meidän kanssa tänään, ja
taas tuli sellaisia juttuja, mitä sä voit kokeilla kotona. Ja niin kuin me tänään opittiin Sakkeuksen tarinasta, niin Jeesus rakastaa meitä ihan jokaista ja haluaa viettää meidän ihan kaikkien kanssa aikaa. Eikö se ole aika hieno juttu? Mm-hmm. Ja se Sakkeuskin joutui kiipeämään puuhun asti, kun niin paljon halusi viettää aikaa tai nähdä Jeesuksen oikeastaan. Onko sä muuten koskaan kiipeillyt puissa? En. Eikö? Mä oon kiipeillyt aika paljon. Se on aika hauskaa. Mutta hienoa, että olit tänään ja rukoillaan tähän loppuun vielä yhdessä. Kiitos rakas Jeesus siitä, että sä rakastat meitä. Kiitos siitä, että oltiin missä tahansa ja ketä tahansa ja millaisia tahansa, niin sä rakastat meitä jokaista. Kiitos siitä, että sä haluat viettää meidän ihan kaikkien kanssa aikaa ja sulla on myös aikaa viettää meidän jokaisen kanssa. Aamen. Aamen. Hei, hyvää kesää ja nähdään taas. Moi moi! Moi.